Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Mikun kahvitauolle? Hei te, herr, kave, pautenhom, ratata, har. Tämä on kahvitauko, ketkuttelijana on Matti Backman, Antero Pylkkö, Tiina Uomakangat, J.P. Saavatti, Perttu, Marko Kemppi ja Jari-Matti Pukki ja Erkka Ranta. Tänään ketkuttelemme ruotsalaisuudetta. Otako kuka teitä ruottia? Jakheter Erkka, vaat är klockan, lycka till, hur kommer du siinä ruotsia mitä osaa? Jaitte, Jari-Matti. En osaa ruotsia oikein. Jaittele, Malko. Jaitter Perttu. Tänään on ruotsalaisuuden päivä, ja osaan kaksi sanaa ruotsia. Han ja hun ja hen. Tai hen, kolme sanaa. Tuli han, hun ja hen. Kuusankoskella on ruotsalainen koulu. Päiväkoti yläastelukio Kotkassa. Mites J.P., mitä ruotsalaisuus? Tietoa on ruotsista. Joo, J.P. Onhan se Rönnlundakin aika hyvä joukko, se kiekkojoukko. On käynyt muuta ennen koronaa, niin katsomassa muun. Aika kova vauhtinen pisti. Nyt on keltainen muuta, mutta sininen se on se kypärän. Hyvin ainakin tunnistin. Onhan se hyvä, että niitä ruotsalaisuuden päivää vietetään. Mä nimeni Stina. En osaa ruotsia. Tää minä olen käynyt kaksi kertaa ruotsissa. Ensimmäisen kerran minä käyn vanhempien kanssa. Mennettiin Silvian rakinnalla. Ruotsi, Marjastaari. Siellä me oltiin viikko. Sitten mennettiin tukisyhteisen kanssa tuonne Lindsöpeni. Käytiin Komonin eläintarhassa. Komonin eläintarhassa on mielenkiintoinen paikka. Siinä on jääkarhu. Miten Santero? Rosko aivan ja katsotaan peppää. Roskia ja kieliä. Kahve paus. Svenska daken. Jakheter Matti Backman ja Backman on, ja ne on ruottainen nimi Backman ja ruottin kielit ja tuu aika paljon Porvotta ja Helsingittä ja Piartaa ja Kokkolatta ja Ahvenanmaakin on ruottin kielinen paikka ja onhan niitä tuomen ruottalaitia, että ruottin tuomalaitia on ruottitatuvia uomen kantalaitia ja aikoina tuomi kuuluu ruottiin. Ennen kuin te luovutettiin Venäjälle 1800-luvulla, eli taidettiin tuomentoa, että luovuttaa Venäjälle 1809 tiluun, kun oli tuomentota jo 1800-luvulla. Ja Venäjä tuomi itsenäittyi vuonna 1917 ja itälättien oli itsenäinen. Eli ruottikin täällä tuometta on ja on tuomen ruottalaite ja ruottin tuomalaite on itten ruottittaja. Backman on tuomekki Mäkimiet ja on ruottikielinen koulu ja myös tuometta. Ja tak on kiito, nei on ei ja läppi on jäätöautoja. Kommen on tule ja itten on Jaakeetter, minä olen ja mondak on maanantai ja tiitak on tiittai ja undak on keskiviikko, tordak on torstai, redak on perjantai, lördak on lauantai ja töntak on tunnuntai. Iina oli ruotti, viikopäät ruottin kielellä. Limonaadi on ruotti titron av. Kave paus. Siinä se oli. Viikko ruotsista vekka. Seele, veska, vekka. Mikä on maito ruotsista? No te on jölk. Jölk, että mies on pelikotti ruotsiksi. Pelako. Mikä on kissa ruotsiksi? Kitta ruottikki kat. Mikä on käärme ruotsiksi? Kärme ruottikki orm. Mikä on ruotsiksi vai visken? Viski on viski. Ruottikki V-H-I-S-K-Y. Ja otetaan aitiko yhden vikki on ruottikki kan ja vo en viski. Kille voit jotain ruottittaa viski, jo menee ruottiin. Ruotsi puhuu suomeen. Suomeen puhuu. Laiva. Laiva on ruottikin ekkep. Et kepp, laiva. Autoa on ruottikin pilväriä. No mikä on hevonen ruotsiksi? Hevonen on hätt, on ruottik hätt. Kahvipaus, tinkka laakel.
Eikä kottautui päivä, myös kuttautui aadokin päivä, jolloin Ruotsin kunnia kuttautui aadokkaa tuli Ruotsin taitteutta 1632 Julianin kalenteen mukaan oli 6. marraskuuta ja Rekoanin kalenteen mukaan oli 16. marraskuuta. Ja kuttautui aadon toimi Ruotsin kuninkana 1611 vuoteen 1632 asti, kun tämän kaatui ja Ruotsin todatta. Hän eli vuotina 1594-1632. Hän oli Tukholmatta tyntynyt. Esta es el café comunión, ruotsalaisuuden päivä. Sanoin äsken, en osaa vain espanjaa ja englantia. En osaa ruotsia. Onko ruotsalaisia firmoja? On, Ikea on ruotsalainen firma. Klaas Olsson. Henkka ja Maurits. Ainakin Saab ja Volvo ruottaitiin autovirmoja. Saab oli ruottitta tehty ja itit Volvo oli ruottitta tehty. Ruottata ruottaneet ihan puuat ja... Marabou, sipsi, kebappi ja pizza. Mitäs Jarin? Ruotsiset kysyivät sitten, mikä on ruotsiksi auto? Ei taita olla piileauto. Ruotsissa on semmoinen erikoisuus, että se on ainoa EU-maa, missä saa laillisesti myydä nuuskaa. Ruotsilla on saanutkin englannin lakritsia ja musiikkia. Appa. Tää muuta niitä oli kohon Lena Nilsson, Ledin ja sitten toi Karola Henkist. Kenttä ruottainen bändi, joka on opettanut jo aikoi itse. Iinä oli ruottituomaita ja jäteniä Iinä, eikä Ari Mänty ja Tami. Ja Tami Muttonen oli yksi ruottituomaita jätenittä Iinä kenttytty, että... Ja Ruotti voittu ulkata Eurovidun, eikä Loren on ollut yksi Eurovidun ehdokkaat ja Loren taitoa yksi Eurovidun ehdokkaat, on Ruotti Eurovidun ehdokkaan. Ja 2012 vuonna Loren, ei kun voitte, miepä kattoon. Ruotti Eurovidun aukiopatto. Vuonna 1974 Kati 4 voitti Ruotti Eurovidut ja itse voitti 2012 voitti Orenin Euroopia ja itse noin mon event voitti vuonna 2015 ja mon Elmer Röövin 2015 vuonna voitti ja yti voitti Tarrotten Nilton Take Me To Your Heaven kappaleella ja Erve voitti Kati 4 ja Karola voitti yti 1 vuonna. Rotti voittanut Euroviitut ekkonen kun 1, 2, 4, 5, 6 kertaa jo voitti. No, ote vateluu kappale. Ruotsin ensi esiintyminen Euroviisussa on ollut vuonna 58. Eli sama vuonna kuin Tuija on syntynyt. Kahvipaus, svenska dagen. Du kamua du via. Ruotsalainen kantaitu laulu. Du kamua du via du no. Du vi. Du vi du da du ka du du kena. Takautta dikvan tadan uppadon, di voiti immelina enkepena, di outi immeli evadevena, du kona di medele rauda, tää evadoe tamman tarvueva joude, Jak vet adu kui adu adu ba Jak mi vele adu de do den Jak vele adu de do den Jak da dwi ke da dwi do duan Di konte di de di vera Di gatre ka wena metada. En mä ymmärrä herra tiedä puhua, mitä haastaa, mitä. Puhu Suomeen. Tuusen tak. De här var kave pauten ton latana hade Antero, Tiina, Perttu, Marko, Jari, Matti, J.P., Erkka, Matti ja Venkka. Ja tämä oli kahvitauko, ketkuttajana oli Matti, Jari, Matti, Erkka, Antero, Perttu, Marko, Erkka ja J.P. ja Tiina. Tappiu alla. Eikä kiitos kaikille. Kiitos kaikille, kun kuuluu nämä
arpukia, maako, antona, epeä, liekkaa, siitä, vaatii, peettu, maatila, tuule, ekolohtuja, pihja, tanda, maako, maalleella,